17. päivä maaliskuuta, eli noin 3 päivää sitten, Yhdysvallat ja noin sanotut liittolaiset hyökkäsivät Irakiin täsmäpommi-iskuilla. Viimeisien päivien aikana on myös maajoukot siirtyneet asemiin ja ovat tällä hetkellä vyörymässä kohti Bagdadia. Kukaan ei tiedä, mihin tämä sota tästä jatkaa ja kuinka kauan se kestää. Ennen sodan alkoa aiheesta on osoitettu mieltä ympäri maailmaa. Näin on myös tehty tänään, että iskua Irakiin ryhmä on järjestänyt Helsinkiin taas suurmielosoituksen, joka on muualla maailmassa samanaikaisesti tapahtuvien mielenosoituksien mukana toiminnassa, eli osoittamassa mieltään tätä Irakin sotaa vastaan, joka on nyt alkanut, mutta saadaan pysäytettyä yhdellä käskyllä. Yli 10 000, jotkut arvioivat jopa 20 000 ihmistä kerääntyy Rautatien torille kello 14. Sieltä he lähtivät kiertämään Helsingin keskustasta Mannerheimin tietä ja sitten Aleksin katua tänne Senaatin torille, johon kokoontuivat, jossa oli monia puheita. Mielipiteitä on ollut monenlaisia sodasta, mitkä sodan syyt ovat. Jotkut väittävät, että se on öljystä, jotkut rahasta ja jotkut, että se on uskonnollisista syistä. Ei kai siinä ole mitään muuta keinoa kuin että saada jenkit lopettamaan se öljyn ryöstäminen sieltä Lähi-idästä. Onko tämä sota teidän mielestä öljystä? No kyllä kai siitä lähinnä on kysymys. Hyvät kuulijat, me haluamme rauhaa, emme sotaa. Tämä sota ei ole oikeutettu. Kyse ei ole uskontojen välisestä konfliktista, vaan ihmisuhreista piittaamattomasta voimapolitiikasta ja taloudellisista eduista. Kristilliset kirkot ovat jo 2000 vuoden ajan rukoilleet pyhimmässä toimituksessaan ehtoollisessa. Herra, anna meille rauha. Mainitsitte, että muita keinoja olisi pitänyt käyttää. Minkälaisia muita keinoja? No esimerkiksi tuo YK-tie niin oli vielä käymättä loppuun. Asetarkastajat oli saaneet hyvää tulosta aikaa ja sitä olisi voinut jatkaa vielä. Valtiolla pitää olla aikaa ja malttia. Tuommoinen primitiivireaktio niin ei ole perusteltu. Monenlaisia viestejä on lähetetty tänään Yhdysvallan ja Englannin hallituksille ja myös Suomen omalle hallitukselle, että tekisi mahdollisimman paljon tästä asiasta, että saataisiin sota loppumaan ja rauha mahdollisimman nopeasti Irakiin ja tätä myös tietysti muuallekin maailmaan. Suomalaiset, eurooppalaiset, maailma, tänään huutaa ja osoita mieltä. Jos demokraati on vieläkin olemassa, siitä on se, että mitä kansaa määrittelee. Mitä teidän mielestä pitäisi Amerikan ja liittolaisien ja myös Irakin tehdä tällä hetkellä? Ensimmäinen asia on se, että välittömästi pois ja välittömästi lopeta sota. Tämä on hyvin ajanaikainen ja sitä pitää kuitenkin hyvin pian kuin mahdollista toteuttaa. Ja toinen on se, että Irakin asia ja Irakin tilanne ja Irakin kysymyksiä on irakilaisten asia. Eli Yhdysvallat, kun tähän saakka on suunnitellut siitä, että siellä perustaa joku militaarinen hallitus, eli kansan puolesta, irakilaisen puolesta ei ole mitään hyötyä. Päinvastoin tilanne siellä tulee hyvin huonompi kuin on ollut. Yksi diktaattori menee, toinen tulee. Seurasin itse tuossa ton mielenosoituksen kiertoa ja kaikenlaisia mielipiteitä oli aiheesta. Oma viestinen se, että sota on turha eikä se ole koskaan ratkaisu. Amnesty on myös huolestunut siitä, että sodissa erityisesti ihmisoikeusloukkaukset ovat yleisiä. Yksi aihe, jota pidetään täällä tänään tärkeänä, on, että syypäät ei ole vain yksi puoli. Me emme ole täällä puolustamassa Saddam Husseinin hirmutekoja ja diktatuuria, vaan me olemme täällä niiden viattomien siviilien puolesta, jotka kärsivät tässä sodassa. Sota on aina rikos ihmiskuntaa vastaan. Tämä sota ei ole myöskään kansainvälisesti oikeutettu. Lapsia kuolee, naisia kuolee, nuoria miehiä kuolee ja se on turhaa tässä sodassa. Se on kammottavaa ja sairasta. Täällä ollaan rauhan asialla ja tämä liike on laajenemassa maailmanlaajuisesti. Tämä on todella tärkeää, että meiltä on näin paljon suomalaisia ja helsinkiläisiä täällä ottamassa kantaa tähän asiaan. Eli mielipiteitä on monenlaisia. Kuten kuuluu, helsinkiläiset, Suomi ja koko maailma haluaa rauhaa. Tästä ei voi päättää kukaan muu kuin
Yhdysvallat, liittolaiset ja myös Irakki ja Saddam Hussein. Eli tässä voi mitä tahansa tapahtua ja toivotaan tietysti, että rauha tulisi mahdollisimman pian. Tässä Mikko Wilson vaikuttavalle tietotoimistolle Helsingissä.